lähihoitajana täällä ja ihan sitä arkityötä teen. Ja se on sitä pukemista, pesemistä, ruokailussa avustamista, mittaile verensokereita, verenpaineita, haavahoitoja tehdään, jumpataan välillä, jos on semmoinen hyvä hetki. Hyvänä hetkenä myös sit niitä virikehetkiä. Pelaillaan, joku tietovisa, bingo. Kun mä tulin tänne taloon, niin heräsi semmoinen muisto mielellä, kun lähdin suihkuttamaan tuonne asukasta. Ja mulle lapsena on mun ensirakkaus laulanut, että punasaappaat ostan kullalle. Nythän tanssii kevein askelin. Ja mä tulin tänne töihin ja lähdin suihkuttaa tosiaan henkilöön. Täällä on suihkusaappaat punaiset. Niin mulle tuli semmoinen fiilis, että mä oon oikeassa paikassa töissä. Olen kotihoidon voimavarahoitaja ja tosiaan huolehdin siitä, että kun osasto ilmoittaa, että milloin asiakas kotiutuu, niin sitten otan asiakkaat vastaan ja huolehdin siitä kotiutumisesta. Ja sitten teen tehostettua kotikuntoutusta asiakkaiden luona. No kyllä ne on ne asiakkaat ja sitten mukavat työkaverit, että jokainen päivä on erilainen ja aina oppii joka päivä uutta. Että ammattitaito kyllä tässä työssä kehittyy. Parasta on varmaan se, että työ on itsenäistä. Tässä saa käyttää omia aivoja, luovuutta. Sä saat olla oma itsesi täällä töissä. Sä oot tuossa omaa persoonaa esille. Siitä mä tykkään. No välillä kun meillä on ollut just juhlapäivä, eli sitten juhannuksen tai sitten joulun aikana, että, niin kun tulee joulupukki paikalle ja antaa lahjaa, niin on niin hauska, että kun annetaan lahjat. Jos tykkää vähän vaihtelevammasta työstä, niin sitten sitä on niinku tarjota, mutta myös sitten ihan pitkäaikaishoitoa ja perushoitoa. Ja tietysti sellaisille, jotka tykkää vanhusten kanssa toimia ja heitä hoitaa niin erityisesti ja auttamishaluisille ihmisille. Mun mielestä täällä on tosi hyvä fiilis. Et työporukka on aivan mahtava. Täällä on huumori, tää saa erehtyä, täällä joustetaan ja sitten nämä asukkaat on aivan fantastisia. Laukan kunta on joustava työnantaja. On myötä elänyt monessa asiassa tässä työurani aikana täällä. On meillä ihan mukavat liikuntatyösuhde-edut myöskin.